Kuten näette, hyvät katsojat, tuolla taustalla formulatähti Heikki Kovalainen on juuttunut ruuhkaan. On totta kai selvää, että kunnon evästä tarvitaan ennen tärkeää kautta, mutta kyllä nyt herran tähden pitäisi hitaampien ymmärtää mennä tässä tilanteessa pois edestä. Käsittämätöntä, että kukaan ei reagoi. Kovalainen alkaa itsekin selvästi turhautua tilanteeseen, hänen kehonkielensä kertoo tunteesta. Maailman nopein Heikki. Töissä taas 29. maaliskuuta. Katso suorana.